Savuhallintajärjestelmän toiminta tulee tarkistaa laitevalmistajan ohjeen mukaan vähintään 2 kertaa vuodessa, puolivuotis- ja vuositarkastuksessa. Näiden tarkastusten pitäminen kuuluu rakennuksen omistajan tai haltijan vastuun. Meiltä Flectin huollosta saatte ammattitaidolla tehdyt määräaikaistarkastukset ja kylmäsavukokeet. Mennään katsomaan seuraavaksi kylmäsavukokeen käytännön tekemistä. Kylmäsavukoe on oiva tapa selvittää niin olevan kuin uutena rakennetun järjestelmän toimintaa. Kylmäsavukokeessa savunhallintajärjestelmällä varustettu tila täytetään keinotekoisella savulla. Kun tilaan on saatu kylmäsavun avulla esimerkiksi mahdollista palotilannetta vastaavat olosuhteet, tilan savunhallinta käynnistyy. Kylmäsavukoe voidaan toteuttaa savunhallintajärjestelmän määräaikaistarkastuksen yhteydessä tai erillisenä palveluna. Ole yhteydessä meihin.